Joo, lenkki on alussa. Vähän mä vähän aikaa tullut jo, että ei ihan alussa. Mutta kuitenkin kaksi tölkkiä on jo löytynyt. Kaksi tölkkiä vaan. Hyvä ilma. Nyt on hyvä ilma. Suorastaan kuuma oli päivällä. Joo, jatketaan. Puita kaadettu. Puita on kaadettu siitä pois. Mennäänköhän sinne perata tuo oja. Ilmeisesti. Ilmeisestipä joo. Ja siinä on, tuossa lukeekin jotain, että tuota avo-ojan perkaus. Joo, joo, semmoista se on. Matka jatkuu. Aika paljon siellä vettä virtaa. Vettä virtaa jo.
Joo. Kolme. Yksi muovipullo, kaksi tölkkiä jo on löytynyt. Lenkki on ohi. Pari tölkkiä ja pullo, muovipullo. Joppa joo.